Meikäläisen nimi on Jonno Loks ja tervetuloa uuteen videoon pari. Tämä video aiheena on, että mä alan treenaa uusia lauluja, jotta voi ottaa keikoille mukaan. Joo. Mä luen, minkälaisia biisejä mä alan treenaa. No, yksi, Ville Nurminen, Tyttö pieni, kaksi, Kake Ranteli, Tilipäivä. 3. Taakelaihun tielläkin vaeltaan. 4. Kehä sulttaani kautta setämies. 5. Tuurevaelius, viha rakastan sua. 6. Tyranti, tulipyörä. 7. Klamydia, pala rauhaa. 8. Raptori, oi baby kautta armeija. Petri Nyko, skooraan. 10. Popeda, surun sahan puruja. 11. Neo, 2. Itse kaltainen. 2. Eemistö, motherfuck, parka, uuton, 13. Siikki, jumala, 14. Sana, haava, portio pois, sama taivasta katsota, kautta vauhti kiihtyy, 16. Merta, insomania, kautta sun kanssasi, 17. Arttu Lindeman, koirat syö koiria, 18. Erika Wigman, kateus, kautta Topi Sorsakoski, Eeva. 19. Popeda, huumetta. 20. Merta, annatko anteeksi? 21. Mokoma, kuollut, kuolempi, kuolei, kautta Punamulta, kautta virsin numero 5, kautta vapaa. 22. Ville Nurminen. Oho, minulla on pieni kirjoitusmirhe, mutta joo. Ville Nurminen, ei kukaan kuunnele. 23. Viivi, mitä näin kordeen saa, kautta ihana kipu. 24. Jukkapoika, älä yri nyt. 25. Anna Abreu, kylmästä lämpimään. 26. Robin, jotain ainoa, kautta paperin lennokki kautta sua varten. 27. Irvi Kuutman, Rento Ruusu, haistakaa paska koko valtiovalta. 28. Apulanta, mitä kuuluu. 29. Neon 2, pieninä palasina. 30. Ikirouta vanki kautta poltetut sillan. 31. Ne on 2. Polku kautta kemia kautta tässä talossa. 32. Kikka sukkula Venukseen kautta apinamies kautta huone 150. 33. Portion poisiin kyläpaari. 34. Turmiokätilet Pyhämaa kautta Pirunyrki kautta teurasta ja kautta vihko. 35. Tsiik kyyneleet ja kautta anna mä meen. 36. Stick, älä vie mun kitaraa. 37. Yö, mitä jos rakastan sua, kautta onnellisen vuosi ja kautta minne tuulet vie, kautta tunnit. 38. Popeda, keskiyö, blues, kautta tää on se yö, Rambote, akseli, K, kautta helvetti, pitkä perjantai, kautta rokkikone. 39. Uniklubi. Jaha, siinä ei ole pieni kirjoitusvirhe, mutta aivan sama. Uniklubi, hetke ole vapaa, kautta huomenna, kautta kaikki mitä annoin. 40. Kehä, kaijako, reppu täynnä rakkautta, rakkaus ennen muita. 41. Tommi Läntinen, elämä kantaa mua, se on rock, viatolo, roosa. 42. Erika Wigman, synnisten pöytä, aikuisten ranneke, pyhä Erika, häpeä, eihän rakkaus kuulu käyttämällä. 43. Ivan Unevankin, viimeisen sana, pieni mies, tuomio. 44. Yö, rakkaus, lumivalkoinen, särkyn enkeli, joutsen laulu, Popeda, Kostelo, kun mies unelmo, kautta öljynyt lanteet, taiska momba saa, kautta tännyt tahdo olla sulle hyvin hellä,
Arttu Viskari Mökkitien Suomen muotoisen pilven alla. J.J. Köyhää laula Eino ja Aapeli. Mä voisin kahdestaan, mä voisin olla se. 48, Anna Eriksson Lindu. 49, Elo Kerjo Viistäkö Siipeli Maata Ansikela Milla kautta 1972 Pelle Miljoona Moottorini on kuuma. Sun lähettinen, kun tänään lähden. 50 popeta suuret setelin mörri möykky kuulat se sekaisin kostelo hautamäki märkäpetonin matka tuntemattomaan. 51 ruoska pure mua naivas palaa saarnaa ja runno kane. Joo, siinä oli aikamoinen lista. Joo. Tästä on näitä uusia biisejä, mitä mä rupeen harjoittelemaan aktiivisesti. Joo. No, olihan siinä aika vanojakin biisejä, mutta... Joo, se on moro. Jontoloks toivottaa hyvää kesää kaikille. Tilatkaa kanava, niin saat ne hienoja kesävideoita. Kannattaa tilata.